Okei, eli aivan mahtava päivä. Täällä on Sinksu pelailee ja me pelaillaan palikkaminessa Minecraft Survivalia ja mukana on Mega Eragon 69. Päivää. Ja me pelaillaan täällä tätä Survivalia. No nyt tän Survivali. Joo, Venä. En mä nyt mennä, kun sä tulet nyt. No mä oon just tulos. Kautta login. Login. Survival. Ride kielletty, grave kiellet, ois. No tuu vaan tänne. No niin mennään. Jää. Lähdetään tänne, täällä on mettää. Me pitää Kasi. varmaankin juosta aika kauas. Tää on hauska toi ihme, mikä ton myypän nimi? Smurfi. Lähetän tänne ja sitten etsitään joku niitty mieluiten. Koska siellä on niitä lehmiä ja kaikki. Mulla on tinnyl. Pistetään faariin. Mä katon kanssa. Mitä? Pain spacea 2 kertaa. Joo, toi on kyllä hyvä juttu. Tässä on niinku joku saatana jetpack. Oho, Sorry. sori. Double hyppy. Joo, en mä enää osannut Minecraft-asetuksia. Missä suuntaan se menikään? Suoraan. Tuolla taitaa olla niitty. Mut siinä on joku haussi. Eikä viittis tehdään toisen viereen. Täällä on joku melkein Joku on laava. reidannut tai griefannut tää. Niin. Missä sä oot? Get trolled. Missä sä oot? Mä oon jossain täällä. Oot sä tän talon Tuolla on lähellä? joku talo, missä on laavaa sisällä. Joo, mä oon sen vieressä. Sä oot siellä. Mennään sitten eteenpäin. Venä, ei kun mä tsekkaan äkki. Mitä Siinä on Magical Spell. No nyt tuu. Ei täällä ole mitään hauskaa. Muista, että tässä on grave kielletty. Niin jo. No nyt tuu. Tää saa ärsyttävää, kun pitää näissä aluissa aina juosta sinne base-paikalla. Base. Jois. Mihin sä nyt oikein menit? Double Täältä klikkaa. mä tuun. No niin, mennään tänne. Mä luulin, että palikkaminen lopetettiin. No ei tää oo oikea palikkaminen. No ei ookaan, musta tuntuu, että tää nimi on vaan matki. Tää on ihan perusserveri. Jos tässä on kerran joku paintball PvPkin vai mikä se on. En mä tiedä, joku paintballi. No nyt tuu. Ai saakin. Tässä pystyy ilmassakin klikkaa sen 2 kertaa. Tuut sä? No. Joo, ois kiva saada ruokaa jostain. Tuu tänne. Mä voin etsiä sen niitä, jos sä oot noin hidas. Eikä sillä ole mitään väliä, vaikka sä kuolet. Settaa haussi väliin. Haussi. On mä siis. No joo, ihan sama. Täällä on bossu. Täälläkin. Voi, täällä on myös creeperi. Joka on mun bossun lihan vieressä. Täällä on creeperi, täällä on zombi. Äkkiä. 30 FPS, paskakone, kaikki noissa. Mä hyppäsin puuhun. Ai. Ai, tässä ei menetäkään HP tosta hyppymisestä. Eikä? Ei. Voi vittu, tää ei oo yhtään aitoa. No, mutta on tää silleen ihan kiva. Tässä on tämmösiä niinku... Holy shit! Tuliks zombi? Oh. Mennään johonkin semmosella alueella sitten, että missä ei oo mitään niinku talon rääppeitä. Ne näyttää aika rumalta. Kuolit sä muuten? No TP muu, koska mä oon aika kaukaan. Otto TP. Ai, Oota, pitääks mun akkepata?
Katsotaan. Veno. Kept. Hyvä, tässä on Insta. Mä hyväksyn, miksi et sä tuu? Mä oon tässä vieressä. Mikä sä olit siinä? Mulla ei näkynyt ekaksi. Ei mennä tonne, koska tuolla on tuota tummaa puuta. Tumma puu just perse. Niin on. Sä oot. Varo, siellä on zombe. Mä loikin täältä näin, koska siellä on zombe. Oi perkee. Paineis! Saatana. Mä oonhan tänne nämä vuoret jotain kukkasia. Joku Jonne pistän. Tehdäänkö seinätalo? Vai vuoroseinaa? Niin. Vaikea. No, mä löysin meistä paikan. Mitä? Tää just äsken teki. No joo, joo. Teepä muu. Ei täällä ole kuin yksi zombi. Mikä kuulee aivan juuri. Tästä mä kuolen. Varo tätä zombia. Mä en kerran akkettaa edes näköjään. Mä kerran sen koko ajan väärin. No anna minä tapan sen myös trofeeseen etsillä. Niin siinä oli alle puoli HP. Siinä oli niinku 0 HP. Varosta creeperista. Tähän tulee meidän haussi tää seinä. Me muuten rakennetaan tähän haussi. Koko vittu on MCMO. Mikä? Serverillä myös MCMO. MCMMO. Mikä ihme toi nimi on? I don't know. Makkaan tästä puuta. Joo, me saa hakka puuta, niin mä kaivelen tätä meidän beissikohtaa ja rakennan tämmöstä terassipohjaa tähän näin. Tai siis jos suoraan otan, niin mä tasoittelen tätä aluetta. Mutta vähän pääsee, että mulla lakaa. Mulla ei lataa. No, onneksi mä saan ihan saakelin OP-koneen. Varo! Koska sä saat OP-koneen? En mä tiedä, mutta siihen ostetaan 700 € näytöohjelma. Mistä sä tiedät? Sitten täiti kertoi. Että Siittiö oli sanonut. Hei, tehdään tiimi. Joo, mutta ei vielä. Ei, niille ei ole niin kiire. Mutta ekas pitää saada just Kaikki on mun kimpussa. Hyppää alas. En. Mä streifaan näitä etsillä. Työnnä niitä alas, niin mä työnnän niitä vielä alemmas. Täällä on zombi. Ei oo enää. Varo, sinne tuli zombi. Ai sairas, siellä on skele. Autaks. Se skeleton shottaa mua. Ei se ottaa enää. Ellei se tuu kohta tänne takas. Se tulee tänne takas. Oi Miksi sairas. tää zombi käveli mun ohi? Mä seison ihan normaalisti. Se vaan kävelee ohi. Kaikki nää takkettaa munhu. Työnnä niitä mahdollisimman alas. Mä vanha PvP-tä, niin pistetään Tarvitse tosta. apua? Ne ei pistä munhu ollenkaan lämää. Päivä. Oi, nyt pisti. Mä hakkaan Rush! No se lensi niin alas, että se varmaan kuoli siihen. Valdamaan. No niin, hakkaa puuta silleen, että saadaan tehty pikkaksi ja jotain muita työkaluja. Ja silleen, että sit seuraavaksi sä pääset vaikka jonnekin mainiin, niin sit ollaan myös alus ja Mä lähden varmaan heti mainoille. heti kun sä saat pikkaksi. Mutta on mulla sit kaikki kiviä ja kaikki semmosia, koska Joo. mä rupean rakentelemaan. Mä tarviin heti ekana muuten sit pikkakseen.
Sanoinkin, että viittikö tää mullekin sit samalla pikkauksen? Joo. Itse asiassa mä teen 2 pikkauksia, sit mä teen Mulle kivipikkauksen. kivipikin tosta. Hakkaa 3 kiveä, ei 6 kiveä ja sitten mullekin kivipikkauksen. Pikkas. Hepin. Mutta on Kivi. joo. Anna se 1 kivi. Heitä se minulle. Mistä se droppaa tää? Oisko? Ei ollut. En tiedä sun. Missä se oli? Se oli tuolla valikossa. Tai tuossa niinku tuossa ekas valikossa silleen jännästi. Tässä ei näköjään menetä yhtään, vaikka se ei ole ruokaa. Mä ainakin menetin. Mä en menettänyt. Mulla on 0 ruokapalkkia, mulla on 9 HP. Ne ei vaan palaudu. Joo, saan nyt tän. Mihin mä teen miningi? Vittiks heittää mulla muuten pari puuta? Mitä? Heitä mulla pari puuta. Ota noit ruumiipuita. Joo, näitä roskapuita. Tee vaikka tästä alaspäin. Okay. Sitten käänny siitä silleen, niin kuin tiedätkö, tonne kallion sisällä. Miten kallion? Ruumiipuita. Toivottavasti tätä beissiä ei reidata. Pistäisi turpaa semmosia. Niin. Onneksi tässä on reidi kielletty, niin saa bänniä. Tuo sitä ironi mahdollisimman paljon, niin saadaan tehty jotain. Tuleeko meillä Cobblestoneista tää sisäosa vai puusta? Häh? Tuleeko meillä Cobblestoneista vai puusta tää sisäosa? Puusta. En mä halua tehdä mitä Jonnanukkiin. Ok. No nyt tuli reikä seinään. Se on paikka. Sataaks siellä? Joo. Tai siis niinku ulko-ove. Niin. Oikeassa elämässä. Ei. Jaa. Ei, 100 joo. Ok. Kun mulla on Optifine, niin mulla ei näy sitä sadetta. Mut sulla kuuluu se, eiks kuulukin? Ei. Varokaa, mä aivastan. Nyt mä rupesin menettää ruokaa. Pitää syödä zombin lihaa. Ruokaa vai helttiä? Ei kun heltti, niin heltti joo. Ja mä saan ruokamyrkytyksen. Näin. Meidän pitäisi tehdä joku kanafarmi tänne. Tehdäänkö me lattiakin puusta? Joo. Onko? Venasekka. No kerro. Perjantai. Moi. Mä pääsen taas lapiointihommiin. Perjantai. Mä leikin täällä kaivuriin. Rebobag on bro. Häh? Rebobag.
On ihan pro. Okay. Nyt pitää seuraavaksi mennä varmaan hakkaa puuta, kun mä oon nää kaivurileikit saanut lopetettua. Mä kaivelen, kato täältä muuta. Multa on jo ihan just pikkakset. No mutta eikö sulla ole puuta mukana? On vähän puuta. Niin. Saat sen niillä varmaan tehtyä. Mä en ole löytänyt vielä. Ei kun nyt mä näen Ironia. Hyvä. Ironia. Toivottavasti siellä ei ole kauhean suoni. Irukkaa. Eikö ollutkaan Ironi vai? Airukkaa mä sanoin. Mä kuulin, ei ollutkaan. Okay. Kun mä kuulen vaan toisella korvalla. Miksi? No kun heitsit jo vähän rikki. Mä tein muutaman pikkaksen. Okei. Kidding me. Mitä nyt? Tippui johonkin kuoppaan. Kuoliks? Ai, Tässä on kyllä varmaan kautta back. varmaan. Pitää muistaa sit setata toi homme. Mä saan koko ajan jotain ihme mining skills juttu. Tai niinku ihme Mikä on mining skills? mining tatsit. Ui sairas. Onko? Airukkaa. Airukka. Jos sä älä etisit koalia sieltä. Koska tuossa meidän viereisessä kallioseinässä on ihan jäätävä koalisuo, niin siellä näkyy paljon No koalia. joo, täällä näkyy koali joka paikassa. Niin, ei sitä kannata edes kerätä kauheasti. Joku stäkki riittää ihan sairaan kauan. Timanttia! Löytyisikö? Joo. Oho, ne tiikas. 2 timanttia ainakin. Mut, On no pakko joo. olla enemmän. Mitä me tehdään edes niillä timanteilla? Ainakin 3. Siis tehdään kaikki kamoja. Niin. 4 timanttia. Vissiin. Mä oon vanha mainaaja. Timanttityökalut on sen verran arvokkaita, että niillä ei oikein uskalla lähteä ikinä. Mut kyllä mä yleensä mainingin ne timanttia, kun ei ne nyt niin arvokkaita ole. Ja siis joo, mä menen melkein aina kaikilla timanttityökaluilla tai timanttikamoilla. Mä en äly, kun täällä on turtsitettu tää koko paikka ja sit tänne ei oo kumminkaan kukaan löytänyt noita timantteja. Kukaan ei ole huomannut niin. Joku Pelle on kävellyt ohi. Ehkä tää on nopeampaa näin. Mä laitan meidän lattiaa täällä kuntoon. Mitäköhän me eniten tarvittais, olisiko kirves tähän alkuun? Vois tehdä timantista. On pikki ihan aika. No mihin me tarvitaan pikkiä? Me tarvitaan sitä niin paljon kuin kirvestä, koska me tarvitaan Niin, mutta siis sit pikki, koska me pystytään enchantaamaan muutenkin. Ihan sama periaatteessa mitään. Niin, koska Iron pikillä pystyy kaivaa ihan hyvin. Mut Iron kirves kuluu aika nopeasti. Mut kuokka ei kannata tehdä timantista. Kannattaa. No eikä kannata, kun Diamond se ei, on just paras. mut kun ei se kulu ikinä. Mitä sitten? Just se siinä on parastakin. Ei ikinä tarvitse tehdä uutta kuokkaa. Niin. Kerrallisesti hyvä.
Yritän tehdä tästä semmonen perushaus, se menee aika hieno. Diamond, here I come. Oot sä tulossa ylös? Häh? Kato chattiin. Oot sä tulossa ylös? No, kannattaisiko tuoda ne timantit edes? Kriippuu, se tekee minusta. Ok. Jes, mulla on vielä yksi täkki tätä puuta. Mä tein sit tämmöisestä, oota mikä tän puun nimi on. Mä tein Bitch. Guacwood Planksesta tän. No hyvä. Tästä peruspuusta. Joo, Aquafood on parasta. Mulla nyt meni joka yli tämmöistä. Tota... Se tuomme... Itse se tuomme main. Pystyykö tässä edes settaa homma? Pystyy he TPA. Uravan game. Mun vanha nimi. Ei jaksa muuttaakaan. Liikaa maksaa. 2 euroa. Häh? Ei sille liikaa maksa, mutta... Niin. Ei silleen, mutta aika paljon kumminkin. No, ei silleen kuin 2 euroa, mutta ei viitti ruveta niinku... Ai niin, tässä ei menetellämää. Niin, eli se suoraan sanottuna putosit alas. Viittikö mennä hakkaa puuta? Juu, no mä käyn äkkiä tuolla alhaalla. No, tää on silleen hyvä, kun ei menetä melkein. Mä menen poraamaan tätä meidän kattoon, niin käy sä hakkaa puuta. Kun meidän kattoa pitää korentaa yhdellä blokilla. Mä teen baked potatoja. Mitä ne on? Potatoja. Onko ne jotain ranskalaisia? Ei ku potato. Siis No niin, mutta miksi se nimi on baked potato? Niin, baked. Siis... Pekoni. Eikö se ei ku paistettu. Aa. No nyt mä ymmärsin. Keskellä yötä täällä näin rakentamassa jotain kämppää. Onks siellä hyvä? Oo. Oot sä taas siellä maan alla? Joo. Eikö se mennyt hakkaamaan puuta? No mä voin itekin mennä kyllä hakkaamaan. Mä oon silleen ai pitiks mu. Mä laajennan meidän kattoa. Kautta teamo. Kreate. Tai itse en enää laajenna. Sieni. Voi vaan kauan, me ollaan nyt vattu. Se modify. Miksi ei tää ovi toimii? Täällä on noita. Voi ei. Tää ovi ei mene kiinni. Noin vihdoin. No niin, hienoa. Mitä? Oot sä setannut home? Joo, tänne alas. Onko siellä noita? On. No, mä TP sun noja tapansa. Joo, mutta kun se heitteli mua päin näitä ihmeen purkkeja. Okei, En mä pysty vielä. saakeli mun vieressä rähti creeper.
Sen kautta Nopee. TP kept. Missä noit? Tuolla ylhäällä. Mut lopetetaanko tää video? Nyt se on täällä alhaalla muuten. Mä kuolin. Mut lopetetaan tää video tähän. Joo, mä tapasin täällä näin. Mä striffaan ihan huolella. Niin, Sori, mä otin sun kamat vahingossa. Joo, entä? Oi, Me tässä välissä varmaan niinku käydään hakkaamassa puuta lisää. Ja seuraava osa tulee sitten niinku ensi viikolle. Se on mun osalta nyt moro. Morjes. Moro, moro, moro.